Moi. Mä oon nyt mökillä. Tää on ihan sairaan ihana mökki. Ainakin mun mielestä. Hienot maisemat ulkoa. Tosin siinä on vähän puita edessä, joten ei näe tonne rataan. Ja siellä on ihan sairas tuuli. Jotta toi pirun nimi on Porin piru. Siellä. Sitten jos keskellä on tommonen tyhmä juttu. Sitten tommonen. Tässä on keittiö. Ja vettä saadaan tosta. Että täällä ei oo mitään hanaa, niin kuin huomaatte. Mikroa kello on nyt 3. Siinä on jää noita tauluja. Sitten tuossa on peili. Moi moi! Hehe. Tää on tyhmä, kun tää roikkuu tästä se. Ja jos mä pistän tähän, niin sit... Hui vittu. Sori kun kiroinen. Siis siistiä pöytä. Ja tuossa on ihana takka. Se on tosi mun mielestä tosi hieno. Telkkari ja siinä on toinen kello. Täällä sitten näkee ulos. Tuolla on yksi tyyppi, mutta niin. Mä katson, että tuollakin istuu joku, mutta se oikein kantaa. Joo. Sitten tuossa on alkoholiton Fimpara, joku tommonen ihme paska. Sori. Mä haluan sitä sohvalle istumaan. Tämä vaan löhöö, sitten mä lähetän vasta 11. Että tässä on sitten jotain 9 tuntia vielä odottaa. Väsyttää. Että mä kuvaan myöhemmin videoista, kun mä oon tuossa ulkona. Että moro.